Mä olen siis Liisi Vesikko ja tota, mä oon äidinkielen opettajana yläkoulun puolella. Mä olen aivan semmonen dekkarifanaatikko. Mulla on muutamia semmosia dekkarihahmoja, joihin mä oon kiintynyt hurjan paljon ja mä nautin seurata näiden hahmojen kehittymistä tai toimintaa. Mutta sen lisäksi mä sitten oon ihan koukussa aamulehteen, jonka mä luen joka aamu. Ja sitten sen lisäksi mä olen aikakauslehtiä. Mä oon nyt palannut Harry-Pottereihin uudelleen, että mä luen mun lasten kanssa niitä. Ja kyllä mun täytyy sanoa, että hyvä tarina ja hyvin luodut hahmot ja hyvin luotu miljöö, niin se kantaa tosi pitkälle, että niitä lukee niin kuin todella mielellään uudelleen. Mä tavallaan ymmärrän nuoria siinä mielessä, että me ollaan ehkä aika samanlaisessa tilanteessa, että nuorilla on paljon tekemistä ja mäkin elän niitä semmoisia niin kutsuttuja vuosia, että aikaa sille lukemiselle tuntuu olevan paljon vähemmän kuin jossain muussa elämänvaiheessa, jos on ollut. Sen jälkeen vasta kun mä niin kun hurahdin siihen pmx pyöräilyyn, niin mä oon niin innostunut kaikesta muustakin liikunnasta. Eli mä luulen, että lukemisessa on vähän sama juttu. Jos et se löydä sitä sun omaa lajia, niin ei se tunnu kivalta. Mutta kun siihen pääsee sisään jonkun niin kiinnostavan kirjasarjan tai kenren myötä, niin sitten se helpottuu niin se lukeminen muillakin elämän alueilla.